lähinnä sen takia, että Jannella on tänään nimipäivä. Sitten Janne oli ainoa näistä kavereista. Reilu kerhosta päivää, eikä kaverin nimipäivää. Janne oli ainoa näistä kavereista, kun sanoi, että se on kattonut joka päivä Summeria. Hyvä. Sä saat tän meiltä. Kiitos. Sen takia sä oot kattonut Summeria. Arvo kuule hei sieltä päivän kilpailija. Summeria katsoo 2 ihmistä, minun äitini ja Rasmuksen Janne. Tossa on muuten sitten kuuluisa Summeri. Sekoita sun äitiis nyt tähän juttuun oikeesti. No, se on ainakin näyttävä kirja. Sä otit tommosen vähän pidemmän. Onks se minä? Ei, se on Pauli. Pauli? Se on muuten Pauli. Siinä lukee vielä Lukeeko siellä nimeä? Lukee. Ja puhelinnumero. Hienoa. Siiri. Mistä päin Siiri on? Siiri on Maavedeltä. Ihanaa Siiri, ihanaa. Joo, tossa on toi 6. 1. Janne, miten sä yleensä valmistaudut tommosiin suuriin näytöksiin? Oot sä vähän niinku happea? Joo, vähän. Ottaa niin. Kilpailun säännöt varmasti näin vikana päivinä alkaa olla kaikille tutut. Eli Jannella on tossa lappu, missä sanoin toisella puolella. Tää ei kylläkään kuulu yhtään mitään. Eikö? Ei. Mä kokeilen vielä kerran, mutta sit jos ei se yhdisty, niin sit pitää varmaan arpoa. Mä oon ihan valmiita. Otappa jo sieltä valmiiksi. Siiri, oliko se Siiri sen nimi? Se on Siiri. Siiri, miksi et sä vastaa? Miksi et sä soita? Siiri on ehkä patteri. Eikö sano mitään? Ei soititte matkapuhelun, johon juuri nyt ei saada yhteyttä. Voi vitsi, siltä on akku loppunut yön aikana. Otetaan seuraava. No sit on Riikka. Riikka. Karjalaisen Riikka. Kajaanista. Missä on Kajaani? Se on tuolla kaukana. Tai se kaukana kaikkien Oulun suunnalla onko? Oo. Kato, kun mä tiedän tästä suuntanumerosta. Itäänpäin. Täällä on Silvia ja Peltsi ja koko Rasmus-yhtiö Summeri-lähetyksestä. Terve! Moi Riikka! Moi. Mitäs sulla oikein kuuluu? No ihan hyvä. Tiedätkö sä yhtään minkä takia me sulle soitettiin? No en tiedä. Sä oot lähettänyt tämmösen kivan piirustuksen ja sit kaikkea kivoja juttuja, niin sit toi Janne arpoi sut tosta korista. Koska me halutaan, että sä kilpailet! Niin. Tiedätkö meidän kilpailun säännöt? Joo. Hienoa. Hyvä. Oot sä muuten niinku kaikin puolin valmis? Joo. Okei. Janne tässä selittää sulle tehtäviä ja Peltsi täällä toimii kellon ja Summerin vahtina. Oot sä valmis? Paljon tässä aikaa? 1,5 minuuttia. Alright. Mut kun sä oot kilpailemassa tai esittelemässä, niin 2 tuntia. Ei vaan sitä. Pidetään sama aika. Okei. Oot sä, Riikka, valmis? Joo. Hyvä. Aika alkaa nyt. Okei. Tää on semmonen mömmö, mitä laittaa päähän. Ja sit saa ton Kieli. Ei, vaan sit voi niinku muuttaa Väriä. Mä sanoin sen värisanan. Hiusväri. Joo! Okei. Sori, mä sanoin sen värin, mut Sitten tää on semmonen, niin semmoista mustia ihmistä. Semmoista homma. Räppi. sitten. Sitten tulee tämmöset kesäkengät. Näytä. Tässä, tällaiset. Hei! Mikä kengät tuolla on jalassa? Onks se bootsit? Sandaali. Joo! Sitten semmonen kerros. No niin, mä sanoin senkin. Okei. Semmonen kerrostuo, mitä me yritetään hyvin paljon tuhoa. Otsoni. Joo! Sitten lähdetään nytkin ulkomaille, sä tarvit passin ja semmonen... Joo! Noniin. Sitten tää on semmonen pitkäkorvainen eläin. Sitten tulee Jänis. Ja Joo, mitä se sit tulee kakkii? kakkahommaa. Papan. Joo! Hävettikö sua sanoa jäniksen tapana? Joo, mua hävetti. Sitten niin jos dikkaa jostain vaikka näyttelijästä, niin se on sun... Idol. Aivan. Sitten Hyvin menee. tämmönen lehmipoika Amerikan tyyli. Cowboy. Alright! Howdy! Aamumyrkkyjuoma. Semmonen, mihin laittaa Semmonen paha. maitoa ja sokeria joukkoon. Pahvi. Noniin. Joo! Ja sitten tuolla kitaristi ja basisti ja mä oon... Rumpali. Ja sanoiko se bändi? Ai se oli rumpali. Ei kun se oli rumpali. Mä ajattelin, tää on se syy, minkä takia mä en kilpaile, koska mä en ymmärrä. Hyvä! Riikka saa palkintoja. Sä saat Summeri-teepaidan. Haluatko keltaisen vai vihreän teepaidan? Summerit-teepaidan. Okei, sit sä saat repun. Joo, Summeri-reppu. Ja sit sä saat musiikkia. Mitäs musiikkia sä saat? Mitä musiikkia sä tykkäisit, Riikka, kuunnella? Ei Ei.
Olisiko Rasmuksen levy antaa tälle kilpailijalle? Ei varmasti annettavasti. On. Joo, saat Rasmuksen levy. Joo. Hyvä. Tykkäätte Rasmuksesta? No joo. Hyvä. Hyvä. Hei Riikka, kiitoksia kun vastasit ja olit näppärä kilpailussamme ja oikein hyvää juhannusta. Oikein hyvä kesä. Kiitos. Moi moi! Hei. Hei. Joo, tekstiviestejä täällä on jälleen tullut viljava määrä. Hei, täällä kysytään ekana, että kuka toi Rasmuksen kosketin soittaja oli? Henri Sorvali. Mä meen. Tykkääks Lauri vielä teletapeista? Et. Mä pääsin siitä. Ei. Sä oot. Oliko se vaikeeta päästä? Ei oo, se oli tosi helppoa. Joo. Kun 1, 2, 3. Hei, mikä on Rasmuksen oma pieni salaisuus? Hiljaa. Hiljaa. Se, että me piereskellään kyllä aika paljon. Eli Mä teillä- oon todennut sen hyväksi. Se on hyvä. Eli teillä on Sä oot kyllä... todennut, että me piereskellään. Ei, kun mulla Onko on teillä joku kans tietty kauhean ruoka, mistä kaasua. tulee laksatiivisia vaikutuksia? mitään tiedä. Ai ei pieren vaan. Ei muuten piere. Lähdetäänkö Onks katsomaan? Onks jo, katsotaan kuule lähetyksiä. Onks joku Rasmuksen pojista leppassa pitkä kuuma kesä? Ei kun on. Meitä. Pauli. Oot sä? Joo. Robotti Pauli. Ai, Robotti Pauli. Minä. Hei, sä saat lukea tän. mikä on ollut pahin mokainen lavalla? Niin. Varmaan se, kun soitettiin kerran väärin. Niin. Mut sen jälkeen ei oo kyllä ikin soitettu. Väärin. Sitten. Joo, Jannelle vaan täällä sanoo nimipäivän onnitteluita hirveän määrä. Ihanaa. Minkä bändin kanssa haluaisitte tehdä kiertueen? Ja onko yksityisyytenne mennyt nyt, kun olette rockstarboja? On kaksosainen kysymys. Mikäköhän olisi? Ei sitä. E-Type. Joku tyttöbändi. Joku Black Sabbath tai tällainen. Ei, ne on vähän liian vanhoja. Niin. Joku tämmönen nuori tyttöbändi. All Saints. 21st Century All Girl. Saints. Eiks niitäkin lähtenyt yksi menee kaikille yksi? No niin. Totta. Sinne. No onks teidän yksityisyys mennyt? Ootteko te kauhean julkiksi? Saatteko olla rauhassa? Saadaan olla. Hei, täällä kysytään, lähden Saksaan vaihtariksi. Ootte sitten vaikuttanut siellä mitenkään? Ja voiko tämä neiti, eli Naana neiti, antaa radiohaastattelussa teidän biisin soitettavaksi? Voi antaa. Totta kai saa antaa, mutta me ei olla Saksassa vaikutettu muuten kuin, että mä olin Saksassa lomailemassa juuri viikon. Eli kaikki, jotka menette ulkomaille, ottakaa Rasmuksen levy mukaan, niin saa antaa sinne soitettavaksi. Täällä on vielä yksi kysymys. Kummit on parempia, blondit vai brunetit? Kysyy Janni. Brunetti tietenkin. Kato, silmästä. Sä oot kyllä ite blondi, mutta Niin, sen takia just. ehkä mä oon sit... Meneekö se muuten silleen? Mene. Hyvä. Sitten vielä kysytään, minkä ikäisiä te ootte? Nopea kierros. Me ollaan 7, 9 ja kaikki. 7, 9 ja kaikki. Kiitos! 27. Kiitos. Toivottavasti jonkun omaan pienen Rasmus-kysymykseen vastattiin. Kiitos Rasmukselle, kun osallistuitte. Joo, kiitti jätkät, te olitte tosi ihania. Ei pelsi oikein. Niin kauan haluaa. Oikein hyvä kesä. Toivottavasti se menee kaikki festarit ja muut putkeen. Hyvää kesää, antakaa pesää. Hyvä, ja me mennään kattoo klaania. Tää.